Ja Reichel keskeltä. Taitava, hyvä NHL-ammattilainen. Toinen NHL-pelaaja tässä ryhmässä. Toinenhan on puolustaja Vlastimil Kroupa, joka ei ole vielä peliaikaa Tšekin miehistössä saanut. Tšekki on jatkanut 3 puolustajaparilla. Tšekillä on joukkue täynnä, eli miehiä ei NHL:stä oteta, mutta Nieminen tulee ja liruttaa kiekon reppuun. 8.49 ja Mika Nieminen räjäyttää täällä areenan huutoon. Roman Cešmanek yllätetään. Nieminen saa kiekon siitä kuin vahingossa keskialueella. Ottaa muutamat terävät potkut ja sitten lähtee laukaus, joka ohittaa Cešmanekin. Suomi johtaa 1-0. Näette kuinka siinä ei ole edes kunnon maskia edessä. Laukaus tulee sopivasti sinne jalkojen väliin. Siinä on Ladislav Benisekiltä purkukiekko ja Tšekki pelaa itse söhläävät sen siinä. Ja Nieminen vahvalla hyvällä karvauksella nappaa kiekon itselleen. Ja Mika Nieminen tekee maajoukkueuransa 74. maalin. 189. maaottelu Mika Niemiselle. Ja Suomi johtaa 1-0. Siihen ei syöttäjiä merkitä, koska Tšekki-pelaajalta Nieminen kiekon ryö. Saman tien vaihtopenkille Suomi täysilukuinen ja vajaa minuutti ensimmäistä erää vielä jäljellä. Patera malttaa ja odottaa toista aaltoa. Odotti hyvin ja nyt kyllä heilahtaa komea reppu myöskin. Prohaska pääsee vetämään. Patera komean syötön. Prohaska pistää maaliin. 19.09 pelattu juuri kun Suomi tuli täysilukuiseksi. Patera sai kiekon. Tässä näette kuinka hän malttaa odottaa. Siinä suomalaispelaaja ei sitä pääse nappaamaan. Siinä on Janne Ojanen, joka juuri yritti katkaista. Ja Martin Prohaska maalin tekijänä. Tämä tutkapari, josta nyt Veivoda puuttuu, on tässäkin turnauksessa 2 ensimmäistä peliä ainakin pelannut hienosti. Tosi komea laukaus aivan yläkulmaan. Se ei jättänyt Myllykselle mitään mahdollisuuksia. Lindin kanssa kaksinkamppailussa vaihto kesken. Tšekillä sekä myöskin vaihto kesken Suomella. Jälleen haetaan sitä toista aaltoa. Suomalaispelaajat rauhallisesti tilanteen pelaavat. Reichel. Ja kova tilanne, jossa nyt sitten sähläillään. Ja niin on tilanne, että tämän sähläyksen seurauksena Tšekki siirtyy johtoon. 41-24. Ja Tšekin 2-1 johtomaali hiljentää kyllä tämän areenan täydellisesti. Ja Martin Prohaska maalin tekijä. Tässä näette nyt tämän tilanteen. Sieltä kiekko pomppaa kulmauksesta ja Myllys oli maalin takana odottamassa. Sieltä aivan yllättäen kenttämestarin erikoinen maalin eteen ja Prohaskan ei tarvitse muuta kuin siirtää kiekko Suomen tyhjää maaliin. Myllys ei millään ennätä sieltä maalin takaa ja näin ainoastaan 1.24 oli pelattu ottelun 3. erää, kun nyt Tšekki sai tosi halvan maalin ja siirtyi sillä ottelussa 2-1 johtoon. Pääsee etenemään. Čemlitskaahan voimakkaasti taklaa. Jantunen ja pyrki siinä pelaamaan nopeasti Ojaselle. Čemlitska 1-1 vastaan tilanne, jossa kuitenkin varmasti Strömberg pelaa. Ja nyt on Vibornilla paikka. Ja kyllä Myllys nyt pitää Suomea pystyssä. Siinä David Viborni saattoi jo vähän herkutellakin. Myllys oli pötköllään, mutta Patjoilla peitti. Ja niinpä Suomi vielä selviää tilanteesta. Varikselle pelataan kiekko. Tämä pyrkii pelaamaan sen Jantuselle. Jopita välissä. Ojanen tulee takaa. Ja nyt on vauhtia peliin tullut hurjasti lisää. Ja tämän vauhdin hurman seurauksena tietysti myöskin Tšekille aukeaa näitä vaalitekotilanteita yllättävänkin paljon. Oikea laita auki. Viborni pääsee tulemaan sieltä. Čemlitska ja Myllys torjuu.